Miksi tätä videota pyydetään niin paljon? Joten, koska Jonnet sitä aina pyytää, täältä tulee nyt sitä eeppistä ruumisetoppia. Me voitais aloittaa tällä, mistä kaikki on kiinnostunut, joten ne, joita ei kiinnosta loppuhuone, voi kohta klikata pois. Tässä on mun mikrofoni, johon kamera voisi tarkentaa. Hallo, veli. Veli, mitä sä teet, veli? Se on Rode NT USB, joka on jossain 30 standissa, jolla meni varmaan epäironisesti joku 3 kuukautta tulla mun kämppää verkkokaupasta. Niille ei ollut niitä varastossa. Siinä meillä on AK-Racing-tuoli, minkä tyyny tulee olemaan ikuisesti väärinpäin. Ihan vaan, että kaikkia vituttaa. Kommentoi, kuinka paljon sua vituttaa 1-10, että toi on väärinpäin. Tuolla on se televisio, minkä mä varastin siinä videossa, kun äiti tuli rageemaan, kun mä varastin television. Mä haluan mun television nyt! Joo, sä saat se! Rauha. Anna tänne se. Se on siinä niin. Tämä on aika vitun pieni televisio. Sitten siinä on mun 144 hertsinen Bengu. Ja sitten siellä on mun vitun vanha Bengu, minkä mä ostin joskus 10:llä. En mä tiedä, mä oon vittu tiputtanut sen 1 000 000 kertaa lattialle jieneen, mutta se vaan niin kuin toimii ikuisesti. Ja no onhan se aika paska, mutta se on 1080p, niin antaa olla siinä. Tästä tulee vitusti kysymyksiä, että mikä tää on. Mä en ymmärrä miksi. Tää on Razer Black Widow Chroma X. Eli tää on se, missä on ledit. Ja sitten tää on tehty niinku metallista, kun normaalisti ne halvemmat kromat, ne on tehty muovista, mutta tää on niinku metallia. Ignorakkaa kaikki paska, mitä tässä on. Ihan näin niinku tän siivottavuudesta, tää on ihan perseestä, pitää ottaa kaikki napit irti ja putsata alta, kun se on tommonen vammaisen muotoinen. Tässä on sama, että tähän jää linnun paska vitu helposti kiinni. Mä pesin tän eilen, tuolla on jo yksi. Ne on ihan vitun vaikea saada pyyhittyä pois tuolon kanssa. Niinku epäironisesti eilen tätä videota varten pesin tän. Ne on siellä. Me edetään liian hitaasti. Tässä on Dead Atter Elite. Mulla oli ennen tätä, mulla oli se paska Razer-hiiri, mä en muista mikä sen nimi on. Sitten mulla oli Dead Atter Chroma, se hajos. Mulla oli Dead Atter Elite, se hajos. Ja sit mä ostin taas tämmösen, koska tää on vaan vitun mukava hiiri. Hiirimatto, mä tradesin tän 5 € K-City Marketin lahjakorttiin Arsin kanssa. Tässä on mun OnePlus 7T, missä on Miroski laittanut viestiä. Tässä on 90 Hz näyttö, vitun eeppinen. Mä en ois halunnut ostaa uutta puhelinta, koska täällä on mun OnePlus 5T. Ja tää niinku oli muuten toimiva, mutta tästä meni toi vitun näyttö paskaksi. Tähän sais vielä Android 10, että jos tähän ostaisi uuden näytön, niin taas varmaan ihan fine. Mut mä oon jo ostanut tähän yhden näytön, niin mä haluan ostaa toista, kun mä aina tiputtelen puhelimia. Täällä on kuvattu vitusti videoita. Täällä on Pinkkupinskun nimikirjoitus. Se pitää olla. Siellä on lämpötahnaa. Ei oo kannabispiikki, se on lämpötahnaa. Mitä täällä on? Täällä on jotain vitun karkkia. Siellä on mä. Hei, MP mun kettupaita. Mä astin tän Alisalle joskus lahjaksi tommonen vitun siisti meikkipeili. Joo. Tässä on MX40-set. Nää on ollut ihan jees. Mulla on niin vitun isot korvat, että on vaikea löytää kuulokkeet, mitkä ei satu. Älkää ikinä vittu. Tätä Trustin kaiutit, älkää kattoko noita johtoja, älkää vittu ikinä ostako Trustin kaiuttimia, siis tää on tyyliin 4. pari, niin kun mä aina lähetän Jimsille, että joo mun vitun 80 kaiuttimet meni paskaksi, niin kun ne menee aina 2 päivän päästä paskaksi, sit ne lähettää mulle uudet, kestää 2 päivää, ne menee uudestaan paskaksi, ja tässä vaiheessa mä en jaksa enää tilaa uusia, ne vaan nyt niin kun on paskana, et tätä pitää niin kun hakata tällei, että tää käynnistyy, ja vittu että vituttaa, vitun vammanen paska. Täällä mä oon vetänyt johdot tänne ja siellä on vessapaperia, siellä on herkkuja, ettei linnut syö niitä pöydältä. Ja tuon mä pistän jalat, niin siellä on emojei. Sitten tässä on mun webcamiteline. Se voisi olla kyllä tossa näytönkin päällä, mutta mun mielestä on hyvä. Mä haluaisin ostaa uuden kotelo. Tää on ihan ok, mutta tää ei oo siisti. Tässä ei oo tarpeeksi RGBtä. Siellä on vitun pölyinen vakiokuuleri. Mun pitäisi ostaa tähän joku vesijäähy tai joku, kun mä vedän tätä ATM niinku maksikellotuksilla, niin tää käy, no kirjaimellisesti niin kuumana, kun toi prossu saa käydä. Siellä on tosiaan Ryzen 5600, se normi. Mä ostin sen silloin, kun ei ollut vielä tullut 2000 tonnisarjasta, 2000 kakkosarjasta. Niin mä ostin sen silloin, sain vitu halvalla, kun siinä oli paketti rikki poverissa. Tää on muuten ihan helvetin pölyinen. Siellä on RTX 2060 Super, siinä on RGB, tuollakin on vähän RGBtä, tuollakin on RGBtä. Siellä on SSDtä, niin vitusti kovalevyjä. Siinä se hurisuttaa 16 gigaa ramia. Ihan niinku medium. Ihan niinku medium. Seuraavaksi olisi sit varmaan uutta prossua ja M2 SSD ja uutta cooleria. Ja uusi kotelo. Täällä näin on meitsin hieno sänky.
Tää on parisänky. Mä nukuin sohvalla ja sen jälkeen patjalla. Mutta sitten mä menin yhteen Alisan kanssa ja mä totesin, että yhden ihmisen sänky ei riitä. Mä ostin tämmösen kahden ihmisen jenkkisängyn ja täkään ei riitä. Mä koko ajan joudun nukkuun ihan vammaisissa asennoissa jossain pienessä kolossa, kun se nukkuu niin leveästi. Saatatte edellisestä videosta muistaa, että mulla oli semmonen 55-tuumanen 4K-TV, semmonen smart-TV, maksoi joku 600, mä potkasin sen vahingossa paskaksi. Alisa sanoi, että älä jätä sitä noin lähelle sun tietokonetta, sä potkaset sen paskaksi. Ja mä en kuunnellut, ja sitten mä potkasin sen paskaksi. Mä sain mun faijalta tämmösen, tää on 720p, ja no, ihan me, kyllä siitä kattoo leffoja, on siinä, tästä voi kattoo silleen chillistä, kyllä te tiedätte. Siinä on Switchin ohjaaja RGB:t, koska tätä on kans kyselty vitusti, että mikä lamppu tää on. Mut teitä nyt vituttaa, koska näitä ei myydä enää. Tää oli 10 verkkokaupassa ja niitä ei myydä enää. Mut noi RGB:t on muutenkin noin vitu himmeet, ettei sillä ole aika paska. Kyllä se pimeessä on ihan siisti. Elämä ilman huumoria on kuin maailma ilman kusta. Eli pelkkää paskaa. Todetulla Jusulaadulla se on aivan vitun vinossa. Siellä on piha, takapiha, meitsin takapiha. Siellä on tramppa. Siellä on kasvihuone, missä kasvaa kannabi. Ruohosipulia ja salaattia XDDDD. Siellä on marsuille koppi. Niillä on etupihallakin koppi, mutta sielläkin on koppi. Se etupihan koppi on kyllä siistimpi, toi ihan paska. Siellä on tommonen pihakeinuja, kuusia. No siinä se sit onkin, joo. Täällä on linnut. Sano hei hökäle. Sano moi Toto ja Ykä. Ja niillä on poikasia tuolla. Siellä on Switchi, mulla olisi tuolla Chromecasti takana kanssa. Meillä on myös minijääkaappi, jonka sisältä löytyy omenamehua, sipsidippiä, Toton antibiootit ja mysteeriloota. Onko pakastimessa? Ei ole pakkasessa mitään. Vittu, täällä on muuten vähän jäätä. Ok. Videon lopuksi, koska mä voin, niin käytämme tätä. En mä tiedä miksi. Nyt me selvitetään. Kattokaa. Venä, toi on siis melkein 3 kiloa lisää. Ja siellä on muuten, näkyy muuten RGB tuolla takana. Siellä on Lidlin 10 RGB-nauha, joka ei edes näy kunnolla. Damn. Jätä like. Jos et jätä likee, niin saat kives kiertymään ja se sit sattuu aika paljon.